No niin. Ilta on kääntynyt, ei kun anteeksi, päivä on kääntynyt iltaan ja me saavuimme Berliiniin. Tää Berliini on suomalaisille tuttu kaikille tosta 69 Icen biisistä. Sun täytyy tuntea Berliini. No totta kai, kun on pitkä matkapäivä takana, niin aivan järkyttävä nälkä. Ja Berliinihän pidetään ihan maailmankin pääkaupunkina kebabin suhteen. Aina kun joku kotikokki pörähtää tuonne Berliiniin, niin eikö mitään sillä Instagramissa kuvaa kebabista ja döner kebabista nimenomaan, että ai että kun on hyvää. Niin nyt käydään testaamassa, sillä lähtee samalla nälkä ja tulee katsottu. Ja tää ravintola, me katsottiin Googlesta, niin 27 000 arvioa ja 4,9 oli tämä arvostelu keskiarvo kautta 5 siis. Eli pitäisi olla kyllä parasta mahdollista ryhmää. Siellä oli joku suomalainenkin käynyt pari päivää. Juha, moikka. Me tehdään nyt sama perässä, minkä sä teet pari päivää sitten. Berliinistä nyt vielä ei osaa sanoa, käydään sitä huomenna tarkemmin läpi, mutta onhan tämä valtava kaupunki. Kiitos. Nyt sit ihan aikuista. Siinä mennä rouva vetää sun päällä fillari ja toinen myös. Onpa nää aggressiivisia. Hei, nyt sit ihan aikuista oikeesti. Mä ihmettelen, minkä takia toi kaveri kattoo mua peilistä koko ajan pälyilee. Yhtäkkiä se sanois, sinä olet jeti. Mä olet, hää? Niin, minä näen nyt sinut Alaniassa. Minä turkkilainen, minä Habibi, minä olin töissä Haripaari, muistat? Joo, kyllä mä sen Haripaari muistan, mutta sekin on vaihtanut omistajaa vissiin aika monta kertaa. No se, joo, se Haripaari. Nää on muuten ihan sekaisin näiden pöörinkään. Niin se Haripaari oli, kun viimeksi nähtiin tosi soseessa ja mä sitten tajaan, ei kun siis minä olin tosi soseessa, mutta minä en enää juo. Minä asun nyt täällä Saksassa, Berliinissä. Ja mä sanoin, no se on hyvä, että onko paljon muita täällä. Ja sä sanoin, kako minun suku on nykyään täällä. Turkissa asuu 2,8 miljoonaa turkkilaista ja 800 000 kurdia. Ja se on muuten aika paljon, kun ottaa huomioon, että Saksassa on kaiken kaikkiaan joku 83, hiukan reilu 83 miljoonaa ihmistä, mutta tässä me ollaan nyt tässä legendaarisessa kebabpilassa, niin mennään katsoa, mikä on homman nimi. Tehdään semmoset tilausautomaatit jossain vai ei? Ei, kyllä täällä pitää tulla passoa. Joo, mutta on kova meininki. Ei kun saada paikkaa mistään. Ei, on sen verran. Sitten ne antaa nyt vuoronumero, siellä on aika paljon, mutta eiks me oteta tota Döner Pita? Eiks vaan? Ja kato, cash only. Nyt on niinku meininki. Jee! On ne ainakin iloisia. No niin, mut meidän pitäis saada nyt tilattua. Eli mitä me otetaan? Palata katki. Joo. Nähdään pöydän. Joo. No niin, nyt ovat tuotteet saapunut. Kertoo jonkun verran paikan kyllä, paikan suosiosta, että semmonen 15 minuuttia odotettiin. Tuo pyöri itse asiassa tuolla telkkarissa aina noi jonotusnumerot ja me oltiin 478. No tarkistetaan tietenkin ensin hinta. Siinä on pari limsaa, eli otettiin kokikset. Se on euro 70 kappale, 3,40 yhteensä. Sitten tämä on durum wrap. Tämä tässä on pakko testata se. Ja gemmuse kebab kertaa 2. Gemmuse kebab oli 6,90 €. Ja tämä A ja B on alvijuttuja. Eli täällä limsassa on 19% alvi. Ja sitten kebabissa 7%. Mä olin pakko kysyä tuossa, että eikö te pizzaa kanssa, niin sä sanoit, mitä helvettiä, että he on Turkista, että ei he mitään pizzaa osaa tehdä, että he tekee vain ainoastaan kebabia. Mutta nyt sitten itse kimppu, eli aika painava. Oh, todella iso. Ja vaikka sanon, että syödään täällä, niin täällä tapahtuu silti näin, että lyödään se folioon. Nuuka mies ihmettelisi, että miksi folioon, kun on niin kallista. Ja tässä me nähdään itse tuote. On kyllä, herran jestas, on. On. Hei, kato. Leipä on kovaa. Liha on puoli raaka. Ei, mä yritin leikkiä vaan Jyrki Sukulaa. Helvetin hyvältä vaikuttaa. Wow. Sitten ensi.
Puras on kyllä todella hyvännäköinen tötterö. Mä lyön naamani tohon vaan. Rapee. On. Erittäin rapee leipä. Kerro lihaista jo, jengi kiinnostaa lihaa. Joo. Kun löytäis vaan, katsotaas tosta. Noho, sieltä sitä tippuskin. Se on ton näköistä. On kyllä. On. Ja täysin erilainen kuin muuten on tottunut. Sitten siellä on tietenkin tomaatit, salatinlehteä. Tuo on vähän kurkkuu reunassa, joo. Ja sitten on joku, mikähän tää on? Tää on varmaan joku juusto. Joo. En tiedä mikä on, mutta ihan helvetin hyvä. Aivan loistava. Sitten ennen kuin mä alan tätä syömään enempää, niin käydään vielä tää Durumelin legendaarinen pötkö läpi. No, se nyt näyttää pötköltä, ei sen kummallisemmalta kuulukaan. Tämähän on tarkoitus syödä noin, että tosta taitetaan siivet. Iso on tämäkin. Jos mä sanon, että semmonen 2,5 grammaa on varmaan aika lähellä totuutta. Ja joo. Huomattavasti tulisempi kuin tämä. Tässä on niinku ihan selkeästi potkua. Joo. On kyllä. On todella hyvä. Täytyy hei sanoa, että tämä firma on Sharon et Matar Restaurantin Gambinin ja Schöhenhauser L44 on osoite. Tulkaa käymään täällä. On kyllä käymisen arvone. Eiköhän me aleta kuvaaja nyt syömään. Cheers. Cheers. Otetaan nyt mekin. Otetaan. Pixbox. Oi, oi, oi. Ja on hyvä. Kyllä se on kuukaan tommosen verrattain suolaisen ja tulisen kebabin jälkeen, niin maistuu. Täytyy muuten sanoa, kun Suomessa käydään semmoista keskustelua, että kivijalkaliikkeessä ei enää oikeastaan muuta ole kuin parturikampaajia ja kiinteistövälittäjiä, niin täytyy sanoa täällä, että täällä on melkein sama, mutta vaihdetaan ne parturikampaajat kebab-yrityksiin. Niitä on nimittäin sitten aivan älyttömästi. Ja se, mikä pitää oikein pistää merkille, niin ihan ikkunoissa lukee only cash, only cash. Saksalainen on aina ollut semmoinen kansa, että ne ei niin kauheasti tuosta korteista välitä, että mielellään käteistä rahaa. Ja vaikka toisin kuin joku Ruotsi. Ruotsissahan sä et enää Tukholmassa perkele käteisen rahaa tee mitään. Ja siinä on muutamia etuja. Ensinnäkin se etu siinä on, jos ajatellaan yrittäjän kannalta, niin eipä tarvii rahan kanssa sählätä. Toinen, henkilökunta ei varasta niin helvetisti enää. Ja kolmas on sitten varmaan ehkä sitten niinku valtiollisen taso, että sua on helpompi kytätä. Et siinä kun miettii, että mihin tämä maailma nyt on menossa, niin mä en ole ollenkaan varma, onko tuo oikea suunta. Sen takia business ja muukin paakkuuntuu jonnekin muualle kuin tällaisiin paikkoihin, missä vaan sitä korttia käytetään. Siinä on puolensa, mitkä mä ymmärrän, mutta sitten siinä on toisetkin puolet. Saksalainenhan on ollut aina sellainen, että se on tietysti, kun on ollut kaiken näköistä historiaa tuossa maailmansota 2 nyt ehkä kaikkein tukevimmin muistissa, niin saksalainen on ollut aina semmoinen, että se on valmis niin kuin ottaa kaiken, mitä se omistaa mukaan ja lähtee tien päälle ja taipaleelle. Ja se johtuu varmaan sitten siitäkin, että täällä ajatellaan, että sitten kun sulla on 50 euroa kädessä, niin sulla on 50 euroa kädessä. Sitten kun sulla on se muovilla, niin se on sitten vaan muovilla. Kuka tahansa voi ikään kuin tempasta sen pois. Mene ja tiedä. Nyt jo tämmönen pieni iltapurasu Berliinistä, niin kyllä täytyy sanoa, että on tää sitten. On tää kiva kaupunki. Se niinku hippimeininki, sitä on paljon. Ja mä jotenkin tykkään. Sitten kaikki tää, täällä on kaikki maalattu ja sotkettu kaikki ovet ja kaikki jopa tää keskusta-alue. Siis niinku piirelty, sutattu, miksi sitä sanotaan. Niin kyllä se tuo semmosen oma mukava tunnelma. Ja otetaanpa vielä toinen hörppy. 3 euroa olutta. Sinne meni. On kyllä
tosi kätevää, kun ottaa aamukahvin Berliinissä, niin samaa voi nauttia vaikka döner-kebabia. Siis kebabissa on monesti myös semmonenkin jännä juttu, että miltä mahtaa aamulla tuntua, niin nyt tuntuu oikein hyvältä. Mut mennään itse asiaan, unohdetaan hetkeksi kebabi. Me ollaan siis Berliinissä. Berliinissä on semmonen 3,8 miljoonaa suurin piirtein ihmistä ja sanotaan nyt näin, että lisää tulee. Tää on niin valtava paikka tää Berliini, täällä olisi nähtävää kuukausitolkuksi, mikään pitkä viikonloppu ei riitä, viikko ei riitä, kaksi viikkoa ei riitä, mihinkään niin paljon katsottavaa, niin täytyy vähän funtsia, että millä tavalla me te esitettäis. Tuolla taustallahan näkyy yksi varmasti tärkeimpiä maamerkkejä Berliinissä, niin juodaan aina kahvit pois ja käydään katsomassa se nyt ensiksi. No niin, tässähän nyt sitten on kaikissa. Mikä pieni veitikka sieltä? Brandenburgin portti. Tämä on varmasti Berliinin kuuluisin tai tärkein nähtävyys, jos näitä nyt johonkin järjestykseen voi laittaa. Se jäi aikoinaan Itä-Saksan puolelle, että on ihan valmistunut 1791, ja tämän portti alta, tämä on tämmöinen oikein vallottajien portti, kun tullaan kaupunkiin, niin on marssinut sitten kaikki, ketkä nyt Berliiniä on miehittänyt tavalla tai toisella, muun muassa herra Napoleon. Ajatelkaa tästä näiltä mukulakiviltä, hän on painanut tuosta portilta yli. Ja Napoleoni otti niin paljon päähän noi patsaat ja toi kolmepäinen kotka, että se puretutti ne ja lähetti Louvreen Ranskaan jonnekin omaan museoon, mutta luojan kiitos, ne palautettiin sitten, kun se kaikki sotahöpinä oli ohi. Mutta tosiaan Itä-Berliinin puolelle tämä aikoinaan jäi, kun Berliinin muuria tehtiin. On todella kyllä vaikuttava nähtävyys. Se, että tuntuuko tämä sen kummemmalta kuin paikan päällä kuin kuvissa, niin menee ja tiedä. Ehkä kuvissa jopa näkee vähän paremminkin. Kattokaas vähän tätä ihmismassaa. Sitä mä ihmettelen, että mitä nuo Itämaan tietäjät tuolla tanssi. Onko se jotenkin niin kuin liittyy mihinkään vai onko se taas sitä kebappihommaa? Kävellä alta, joo. Tästähän se Napoleon meni. Sä voit kuvitella, kun Napoleonilla oli käsi tässä takihelmuksessa kiinni. Näinhän marssis. Sitten hän varmaan näytti myös näin. Joka paikka. Joo, tää on aina kurja, kun näissä on aina kaiken maailman. Tietenkin hyvässä kunnossa ne täytyy pitää, mutta tuolla. Fair enough. Yes, no niin, käyhän se tietenkin näinkin. Aina ei tarvitse itse polkea, vaan palkkaa tämmösen polkia. Oli muuten aika piafralaisen oloinen tommonen. Nyt menee Noin, pääsi istumaan. Nosta ylös. Noin. Niin, aika tommonen laihanpuoleinen kaveri, mutta katsotaan, jaksaako hän pyörittää. Nythän laittaa tonni 60 tunti. Mun mielestä se on ihan kohtuullinen hinta. Eikö se ole näkee nämä nähtävyydet? Eikä tarvi itse niin helvetisti. Kato, kun hän virittää peilit. Ja sit let's go. No niin, ja ensimmäinen kolari. Don't drink and drive. Joo. Kato, kun tää kääntyykin lähes paikallaan. Kyllä tässä moottori on. Tässä on varmaan joku pieni sähköavusti, joo. Mä ajattelin, meinaa toi ukko oli ihan oikeesti sen verran ruipeloit. Ei muuten. Mut tämähän on ihan kiva tapa. Oletko sä tämmöses ennen ollut? En oo tämmöses ollut. Joo. Tässä näkee kivasti. Tämmöses vielä pystyy olemaan, mutta jos ne on semmosia hevoskyytejä, niin niihin ei oikein halua mennä. Ei halua. Ja kato, tässä me nähdään nyt sitten Berliinin kartta, mikä on huomattavasti miellyttävämpi sitten, kun se on oikein päin. Joo, me ollaan tuolla. Niin kuin huomaatte, tästä näkee vähän tätä kokoa. Ja tietysti, kun on melkein 4 miljoonaa ihmistä, niin täytyyhän se iso kaupunki ollakin. Se vetää meidät ensin tuonne Kolosseumille. Tää on vähän ahdas, jos täällä on vähän porukkaa. Niin. Oh. Tää on tietenkin turistien suosios koko paikka totta kai. Ja mä nyt ymmärrän, jos Keski-Euroopassa jonkun kaupungin haluaa nähdä, niin jollei se ole Berliini, niin mikä ihme se sitten on.
Toki, kyllähän maailmalla nähtävä riittää. Aika kovin se menee. Se säätää, kato sieltä vasemman käden vaihteet ylös. Sitä ottaa nuppiin, kun tuossa toi fillari. Siellä on joku pistänyt campingpaikaa. Ai, ja heti sormusta aamupalaksi. Ai että. Sorbus, tiedätkö sä, että se on laadukas, hyvin laadukas jälkiruokaviini? Joo. Sorbetti on jälkiruokajäätelöstä. Joo, se on jälkiruokajäätelöstä. Onpa kiva puisto. Täällä on nyt tosi lämmin, niin tämähän sopii meille ihan mukavasti. Pikkasen viilennetään tunteita. Joo, on valtava puisto. Kaveri kysyi äsken, että katsotaanko lisää puistoja. Mä sitten katsoin, kun arvoisa pyöräilijä, me tullaan Suomesta ja se koko Suomi on yhtä perkeleen puistoa. Et mennään nyt ihan keskustan nurkkiin vaan katsomaan niitä kaiken näköisiä nähtävyyksiä. Nämä puskat on nähty joskin varmaan jollekin berliiniläiselle tämmöinen ihanaa pientä vihreyttä. Mut tietysti miksei meikäläisellekin, mutta ei se ollut nyt tämän jutun pointti, kun ollaan 20 minuuttia tahkottu jo pusikossa. Se kyllä veti kerran jo ohikin. Näikö sä siitä risteyksestä? Sen piti vasemmaan kääntyä, niin se veti. Mä pomppasin tää, mulla osui pää kattoon. Niin osui, se oli kauhean pomppas. Onneksi muuten ei mennyt katto rikki. Täällä niitä lojuu skuutteja kans niinku Aurajoes konsana. Kun se oli lähellä. Ihana tää tuuli, kun tässä tulee kyllä. Niin jo, niin. Mä luulen, että toi kuski ajattelee samalla tavalla. Kuskilla on heinä suussa. Joo, niin mut silloin pari heinää tossa. Kun huomaatte, että se kiihtyvyys on kova. Tää on itse asiassa oikein kiva tapa. Joo. Matkustaa, ei tätä hullumpi oo. Mennään. Jaha. No niin, nyt alkaa tulemaan se vähän mitä tultiin katsomaankin. Yeah. Täällä olisi nyt Tyrkyllä ensimmäistä nähtävää sitten, eli Victory Column. Ja kyllä täytyy sanoa, että on hieno. Se on tehty 1800, olisiko ollut 71, kun se valmistus. Ja kattokas yläosaa. On meinaa sitten viimeisen päällä hieno. Se on 67 metriä korkeaa. On kyllä todella hieno. Melkein pitäisi ottaa selfie. Tonnehan on mahdollista mennä tuohon ylätasanteelle, jos haluaa. Mutta ei kai me haluta. Mä luulen, että me nähdään se tässä. Eiks nähdäkin? Aika kivasti. Oh. Oli muuten kaveri, pieni fätiseimaus meikäläisen suuntaan. Se katsoi mun mahaan ja sanoi, että täytyykin vetää loppumatka pienillä vaihteilla. Hei, siinä on Otto von Bismarckin patsas. Tää on kanssa merkittävä nähtävyys täällä. On muuten upea tää luonto täällä taustalla. Tässä on niinku patsas löytänyt oikein viimeisen päin hienon paikan. Siellä on herra itse seisot, töpöttelee ja ihmettelee, että nyt on sodat sodittu, mutta patsas jäi. Merkittävä tyyppi tietenkin Saksan historiassa. Ottaisiko oikein itsekin valokuva siitä? Mä painan yhden. Mä aika huono ottamaan näitä valokuvia, mutta otetaan nyt yksi. Joo. Ai että, jätetä Otto von Bismarck rauhaa ja let's go. Siellä sitä on presidentin palatsia Saksassa. Se oli ennen joku metsästysporukan maja tai joku semmonen, että on ainakin... Tai kuski ei tiennyt muuta kuin sen varmaksi, että siellä on paljon ryypiskelty. Berliinissä on oikeastaan kaikkea, mitä sä voit suurkaupungilta haluta. On Spreejoki, eli joki, joka luikertelee pitkin kaupunkia. Siellä tehdään muuten hienoja tämmöisiä risteilyretkiä, tunnin, kahden, kolme, neljä ja illallisristeily. Semmoisia kannattaa ainakin harkita, kun tänne tulette. Ja kyllä mä sanon nyt suoraan, mitä mieltä sä oot kuvaa, mutta mun mielestä meidän Alexander Stubbin linna on hienompi kuin tämä. Tuolla on tehty ruohonleikkurit, sitten siellä on vartija ja sitten siellä on vielä automaattinen ruohonleikkurikone. Niin jo. Se on aika luksusta. Oh, jatketaan!
se vene just, mistä mä puhuin. Katos vaan, veneen nimi on Kapteen Morgan. Minkä takia meikäläisen alkoi toi takasuun napsumaan heti? Molke Bridge, White One, eli valkoinen silta ja Molke. On tää sitten vähän mahdottoman kaunista, eikö se ole? Ja mä tykkään, kun tässä kasvaa nämä viheret seinällä. Ja... siinä niitä busseja menee, joo. On sitä porukkaa siellä. Eihän toi paljon ero tota, Turussa, kun vetää toi Jakke jokilautta. Aika hieno näköinen talo tuo neljä. Oh. Main station? Main station. Joo, se on pääasema, joo. Tää silta on hieno myös. Hän veti nurmikon. Joku idea tässä nyt varmaan oli. Se peläytti noi tytöt varmaan tossa vaan kuulijoin. Ranta. Joo. Kyllä voi chillaa. Niin voi. Sivoittaa. So. Ahtum. Sorry. Ja ihan paras Berliini tarjoaa tämä spotti. Siinä on Saksan parlamentti. Talo siellä muuten Saksan lippu se iloisesti liplattaa. Ihmiset tulee tänne chillaamaan ja samaa kuin kuuntelee vähän politiikan uutisia. Kattokaas tätä. Tämä on mielenkiintoinen juttu, mitä ette ehkä Berliinistä tiennyt. Tämä tässä. Länsi-Saksa ja Itä-Saksa. Tässä kulkee raja. Sen takia tätä porukkaa tuleekin. Jos me kuljetaan, nyt me ei tiedetä kummaa puolella me ollaan. Se oli kans järkyttävää. Se oikeastaan kertoi siitä, että miten ihmiset toisistaan ajattelee, kun pystytetään tommonen aita. Sitähän, no joo, eipä sitä paljon enää mitään jäljellä olekaan, mutta se kuitenkin on se ajatus siitä, että tässä on se muuri kulkenut ja mitä asiaa toisella puolella ei ole ollut. Ja Itä-Saksalaisilta siinä tietysti kurjemmin kävikin. Tää on semmonen paikka, mihin tulkaa ilman muuta chillaamaan. Tässä saa jo muutaman tunnin menemään. Tätä kutsutaan pieneksi Moskovaksi tässä, eli tää on Venäjän suurlähetystö. Ja helvetimoinen parakki onkin tietysti. Yllättävää, ettei ole poliiseja edessä, mutta siinä se on. Oli siellä yksi poliisi ihmettelemässä. Joo, ja tässä vasemmalla näkyy nyt sitten Saksan pääkirjasto. On se muuten valtava, eikö se ole? Hitto, kun osaisi Saksaa muuta kuin Achtung ja Deutschland ja Ihlibedi. Varmaan se on biblioteekka. Tiedä, mitä tarkoittaa Ihlibedi. Rakasta sinua. No, kyllä sen nyt tiesi. Niin, mutta se tarkoittaa siis espanjaa. Ei kun saksaksi. Joo. Ja sitten tullaan aukiolle kyllä, missä... Joo, tässä on vanha kirjasto. Tässä kyllä riittää nähtävä. Voi että on muuten todella upea. Tässä on myös huomioarvosta se, että vaikka se on miljoona kaupungissa ja Berliinissä on semmoinen tyyli, että kaikki paikat on maalattu ja pommattu ja miksi tämä sanotaan, niin tämä on kyllä säästynyt. Onneksi tota, hyvässä kunnossa. Katedraali, joo. Joo. Katedraali löytyy sieltä. Yeah. A book case inside the no books. Yeah. Tässä kuski kertoi, että oli hänellekin kohtuullinen katastrofi 1935 tässä kirjastossa, niin paloi muutama 10 000 kirjaa ja se oli tietenkin järkyttävä katastrofi. Ja tässä on sitten muistomerkki sille ja se on kuulemma erikoista tässä, että siellä ei ole yhtä ainuttakaan kirjaa. Mutta mä yritin hänen kertoakin, että ei tietenkään kun ne paloi silloin. Mutta hän otti sen jotenkin raskaasti, että hän ei ole päässyt siitä niinku yli. Eikä mä oikeastaan tästä, kun eihän tästä näe yhtään mitään. Tietenkin saa kuunnella hänen pölinään, mutta eipä paljon muuta.
Siinä on vuodelta 1743, niin opera. Siellä paillataan, pidetään hauska. On muuten hyvät värit, eikö se? Tosi kivasti säilynyt. Joo. Yes. Joo, ja täällä on tietysti yksi nähtävyys on niille, ketkä museosta tykkää, niin täällä on kokonainen saari museoita varten. Sitä kutsutaan museosaareksi, niin ilman muuta, jos tämän kaltainen toiminta ylipäätään kiinnostaa ja täällä Berliinissä olette, niin sinne vaan. Tässä on Saksan historiallinen museo, tässä oikein täällä on museo siis aivan älyttömästi. Siinä on teatteri. Ja mitä tulee muuten, no nyt on päivä, mutta mitä tulee yöelämään täällä Berliinissä, niin sen muutaman kerran kokeneena, niin ei voi muuta kuin lämpimästi suositella. On niin kovaa touhu, ettei mitään järkeä. This is an island in the river. Yeah. Here's a canal and over there is a spree. Yeah. Eli tässä on kanaali ja tuo hiukan eteenpäin on Spree-jokia. It's a building from the East Germany government, the Staatsratsbuilding. Okay. There's a golden and red applikation. Red golden windows. Okay. Here in the front of. Yeah. Next to right hand is a State Department. Okay. Yes. Yes. And this is a Pergamon Museum. Okay. Inside is a Pergamon altar. The Gate of Babylon. Okay, Babylon imported. In original, yeah. Yeah. On kyllä niin paljon nähtävää täällä. Ihan älyttömä. Ei millä. Egypt Museum. Inside is Nofretiti, the Queen of Egypt. Siinä on vähän vanha. Pylväät. Ballet? Yeah. Original ballet from the Second World War. Okei, siinä on baletti. Yeah. Baletti. And, the best of Berlin, the old National Gallery. Okei, we go inside. Yeah, yeah. Yeah. Kattokaas mitä siinä on. Siinä on Kalasnikovi, mä aloin räppäämään, Kalasnikovin kuteja tullut vähän reippaasti. Oho! Ja täältä löytyykin sitten myöskin, en mä tiedä kuinka monta kertaa mä oon jo tämän aikaan sanonut, Berliinin helmi. Täällä on siis niin paljon kaikenlaista joka puolella, mutta täällä on. Ja tosiaan, jos ootte museen, no filmi, okei, okay, jos ootte museoystäviä, niin täältä sitten. No siellä joku, joo. Ei saisi kuulemma kuvata, mutta yeah, I don't know. Joo, mutta me nyt kuvataan kuitenkin, että näette, niin siellä sitä on. Ja siinä on sitten Berliinin vanhinta museo. Ja otetaanpas pieni latinaoppitunti. Näetkö te tuolla, kun lukee Museum Konstitutivi, ja sitten on kauheasti on MAD, C ja X ja vaikka mitä. Niin kerrottakoon nyt tässä, mitä se tarkoittaa. Eli M on 1000, D on 500, C on 100. X on 10, V on 5 ja noi viivat on ykkösiä. Eli tästä me pystytään katsomaan, että toi on 1827. Kannatti olla latinan tunnilla. Ja sitten löytyy vähän silmänannaa tältäkin puolelta. On meinaa kohtuu hienon näköistä settiä. Ja siellä on, olisiko se ollut 60 miljoonaa, kun toi makso, vai 65 miljoonaa, kun ton retusointi eli korjaaminen makso. Se toimii nyt museona ja on ihana tämmönen sama puistoalue. Ja kattokaa, siellä vaan ihmiset pötköttää. Ne tulee tänne, jollei nyt ole rahaa mennä museoon, niin sitten maataan tuossa auringossa. Yhtä hyvä, kaikki parempi. Kattokaa, ootteko koskaan nähnyt tota, ennen limusiinitrapatti? Wallpaper. Jee. On meinaa tota, asiallinen. Tommosen voisi joskus vuokrata. Siellä on. Siinä on protestanttien kirkko. One moment. Okay. Oh, a little bit flat. Täällä on kumia mennä. Joo. He was driving to the
Alexander Flair? Yeah. My tire is flat. Okay. Yes. Little bit heavy. Joo, eli kumi on tosi puhjennut ja menee muutenkin saatana raskasta meitä kölliäisiin kuulemma pyörättäni. Ja suoraan edessä on St. Mary Church, eli kirkko. 12, joo, sehän näkyy City Hall, eli kaupungin talo, hiukan tornia. Tässä on hengas ihan putki. Joo. Ai siinä kävi nyt näin. Okei. Pikkumati autosta on kumi puhjenut. Nyt äkkiä Andrei Platsil, niin pääsee kaveri huoltamaan laitosta. Täällähän tämän lisäksi nyt me nilkutetaan jonnekin päin, tosiaan kuljettaa puolinen rengas puhki nilkutetaan, mutta täällähän on hyviä tapoja liikkua, myöskin polkupyörä. Niitä vuokraja on vähän siellä ja täällä. Thank you. No niin, siinä tuli reissu tehty. Kaveri oli tavallaan iloinen tai tavallaan, en mä tiedä mitä, ne jäi nyt tuonne pamlaamaan. Eli tosiaan kuljettaja puolinen rengas puhki ja lopuksi lähti ketjut vielä. Ja en mä tiedä, sanoisiko se saksaksi. Mun saksan kieli on sen verran huono, niin ihan kun sä sanoit, kihti vitusti jätket. En tiedä, mutta nyt toi lopputuo on. Kato, mitä ne syö tossa. Niillä on kebappi, toi lafkuuni leipä, joo. Tänne on heittänyt joku oma lahkumi. Siinä menee juna läpi, joo. Me ollaan matkaa nyt Andersplatzille. Joo. Nyt selittikin, että minkä takia tuopponen voi maksaa 22 euroa, mutta pari litra saapas. Mä sanoin, että nyt on niin kova jano, niin ei saatana. Pystyykö tästä edes juomaankaan? Järkyttävä mölttönen. Juo. Ei pysty. Onpa hyvä pisse. Kuin ne tämmösen mölttösen. Niin kato, tää lukeekin perhepakkaus. On rajuot, että tultiin tähän nyt syömään jotain paikallista. Tässä itse asiassa kiteytyy tässä saappaassa ja sen sisällä olevassa kaljassa se berliiniläisyys. Tännehän kaikki tulee tämän ilmapiirin takia. Täällä on tosi hyvä jotenkin se fiilis ja kaikki. En mä voi sanoa, että onko tämä porukka nyt koko ajan iloisiin. Ja nyt täällä on naurun kiljahduksia päästään aamusta iltaan, mutta tämä on jotenkin solidaarinen, vähän semmoinen niin kuin sulatusuuni. Tämä kuulee jo paikkapaikoja enempi englantia kuin saksaa, eli se kertoo, että täällä on kaiken näköistä porukkaa sitten tullut, mutta se luo myöskin tämmöisen ainutlaatuisen valtavan kaupungin ilmapiirin. Ja ei tämmöinen Weinerstuffer 2-litrainen, niin sitä ainakaan huononna. Nyt saisi tulla jo ruuat kauhean nälkä. No ei se ihan samanlainen tää hotdogki on kyllä kuin kuvissa, mutta siis currywurst. Currywurst on nyt päivän agenda nimi. Täällähän syödään joka puolella currywurstia ja mä otin tän. Onpa muuten. Heti kun kattois tätä tuli kauhean janoa. Teille tää voi muuten tuntua suurelta kaljalta, mutta mulle se on vaan 4 isoa tuopposta päällekkäin. Niin. Tää currywurst on se, mitä täällä syödään ja jauhetaan kovasti. Ne tykkää ja miksei tykkäis. Katsotaas vähän tätä hotdogia. 6,90 oli hinta. Joo. Tää on jännä juttu. Tää makkara on tosi semmonen maistuva. Ja sit kun siihen ripotellaan vielä ihan niinku currymaustetta pintaan, niin avot. Ja sit me otettiin myöskin paikalliset makkaraperunat ja myöskin currymausteella. No, periaatteessa näähän nyt ei kauheasti eroa, paitsi että tossa puuttuu toi patonki, mutta tää makkara on kerta kaikkiaan loistava. Tällä pitäisi jaksaa sitten päivälliseen saakka. Ja Alexanderplatz, niin kuin tossa lukee, täällä on erinomainen muuten toi
metroverkosto. Kato, tuolla on tommonen kuin... Tommonen, niin, mikä sä sanoit? Tribody. Joo, tommonen vakauttaa. Meidän tarvitsisi tollanen hommata. Ainakin kun vedelet pari kolme noit kahdelle teräs tööbeliin bööbeliin, niin silloin kädet... No itse asiassa silloin ne on vakaat, mutta seuraava aamu ei. Tää Alexanderplatz on kans ehdottomasti sellainen näkemisen arvoinen paikka. Siellä on muuten Park Inn -hotelli. On vähän helvetin ruma, mutta siinä se nyt on. Täällä on nähtävä ja koettava. Siellä on nytkin markkinat. Täällä on joka päivä jonkunnäköisiä markkinoita, kauppoja, kun haluatte tietenkin tuliaisia ostaa. Mutta se täytyy sanoa, että me ollaan nyt vietetty täällä sitten se vuorokausia. Se on aivan liian lyhyt nähdäkseen Berliini. 2 vuorokautta on lyhyt, 3 vuorokautta on lyhyt. Et jos te tuutte tänne, niin ainakin se pitkä viikonloppu torstaista sunnuntaihin. Ja pyöritte alkuun tätä keskustaosaa. Meillä on nimittäin kaikki juutalaiskorttelit, kaikki tämmöiset näkemättä, missä on hemmetimoinen meininki. Juopottelukadut meillä on näkemättä. No tossa on tietysti tää äijä mainostaa Hop on Hop off -bussia. Se on yksi tapa nähdä tietysti suhteellisen nopeassa ajassa mitä tahansa. Ruokakulttuuri, aivan huippu, aivan kerta kaikkiaan huippuruoka. Tietenkin vähän lihapainotteinen, Saksassa on makkarat ja muuta, mutta jos semmosesta tykkää, niin se on silloin varsinkin aivan huippu. Jos sulle tuodaan pommes itse asiassa, niin oo varovainen, se ei ole pommakki, vaan se on ranskalaiset. Sen mä opin äsken tuntemaan. Tällainen oli Berliini. Yksi mun lempikaupungeista, ei vaan Euroopassa, vaan koko maailmassa. Tulkaa ihmeessä tutustumaan.